mun morsian kysyi multa, että onko mulla jotain vinkkiä, mitä voisi tehdä näille niin sanotuille kitisijöille häävieraiden joukossa. Eli puhutaan siitä ihmistyypistä, jonka olet hyvää hyvyyttäsi kutsunut ja hänellekin kaikki ruuat ja juomat maksanut. Ja sit hän saapuu paikalle ja kaikki on pielessä. Aivan väärä hääpaikka, surkea sää, hirveet ruuat ja ainakin on laitettu ihan tosi rumasti esille. Sulhanenkin on vähän, miten sen nyt sanoisi, miten kuten. Niin, tiedättekö tämän tyypin? Tosi rasittavaa. Mä mietin, että mistä mä voisin tämmöiseen löytää ratkaisun? Sitten mä sen löysin Niksi-Pirkasta. No tietenkin, sehän tarjoaa ratkaisun kaikkiin arjen pikkuhaasteisiin. Ja tälläkin kertaa ratkaisun tarjoavat vanhat sukkahousut. Kattokaa. Jumaliste Eila, täti, alat nyt viihtyä! Sulla on täällä mukava!